se oli? Tätä vielä ei sillä ollut mitään. Otan sen ihan varma, että se oli peura. Mä sanoin, että ei se mikään muukaan voi olla. Herran Jumala, mitä kohtaa sä et tässä tajua? Jokainen ei me olisi toiminut samalla tavalla. Sä et saa olla sen naisen kanssa enää ikinä missään tekemisissä. Anteeksi.